Elettiin kesäkuun 3. päivää ja tultiin tänne Suomussalan ylivuokkiin Palokoskelle koskikalastushommiin. Ja tällä kertaa ei käydä sen tarkemmin aluetta läpi, että ollaan käyty aikaisemminkin tällä paikalla ja laitetaan tuonne ylös kortteihin linkki kyseiseen videoon, jos jotakin enemmän kiinnostaa tämä paikka. Eipä siinä, niin tultiin tähän koskelle, niin pyörätettä uistin siiman päähän ja katsotaan, onko se kala tänään syönyt. Pysy ihan mukaan. Ja joen vesitilanne tällä hetkellä näyttää ihan hyvältä, että siellä on kovempaa koskea ja sitten vähän tuommoista miedompaa virtaa ja löytyy matalempaa ja syvempää kohtaa, niin mutta matalempia kohtia kulutaan tuolla lottolipalla alaa, kun katsotaan vähän tuommoista ärsykeväriä ja sitten noita syvempiä monttuja ja kovempaa virtaa kokeillaan tuolla koston vaavulla ja siinä on myös meillä tuommoinen räikkä ambulanssiväritys ja sitten voidaan tarvittaessa eri värejä kokeilla, jos näyttää, että ei kala ala napsumaan, niin lähdetään näillä ihan perusviehillä liikkeelle, millä ollaan aikaisemminkin kalastettu. Lähdetään kahtelemaan kuin kalasionille. Joo, nyt ollaan täällä koske ihan yläosassa ja kokeiltiin jo yksi lasku tuolla lottolipalla. Vähän tiedusteltiin samalla tuota veen syvyyttä tässä koskella. Ja tässä alussa on vähän matalempaa, mutta tuolla alapuolella niin siellä on ihan hyvästikin vettä, niin voidaan tuolla vaapulla kokeilla seuraava lasku. Niin tuossa yksi kala kaveri huikkasi, niin kävi tässä ylhäällä ihan ilmassakin, niin lähdetään kokeilemaan, kun ilta lakkaa nyt edetä, että joko se alkaisi kalaa pikkuhiljaa syömään. Katsotaan. Tosiaan vietellään ihan tämän koskikalastuskaupan avauspäivä. Kesäkuun ensimmäinen päivä tietääkseni niin aukesi tuo kalastuskausi. Ei ole vasta 3. päivä kesäkuuta. Niin mukava tälle heti alkukesästä päästä kokeilemaan, että miten se kamppet ja vermet toimii ja miten se kala on syönnillään. Kuitenkin tämä vettä on vielä ihan hyvänlaisesti, niin toivottavasti tuo taimenkin pysyy tässä koskessa. Ei heti painu tuonne järveen. Joo, tultiin vähän alemmaksi tuosta ensimmäisestä heittopaikasta. Tämmönen parikymmentä metriä ja tässä on edelleen tämmöistä hyvasta virtaa. Tässä on isoja kiviä tuossa keskellä koskee, ihan hyvän näköisiä kohtia. Ja kun mennään sen 100 metriä eteenpäin, niin tuolla on vaikka tuollainen kovempi koski. Ja siellä sitten vähän syventtikin tuo joki. Ja ihan mielenkiintoinen tälleen kopaasta, että joko se kala on mennyt tuonne kovempaan virittoon, vaan vieläkin sitten virittoon tässä miedossa virrassa. Kuitenkin vesi aika kylmää, mutta kuitenkin tässä on kohtuu vähän tätä vettä. Ja vasta istutettu kala on ihan mielenkiintoinen. Kummastakin on saatu kaloja heti istuksen jälkeen, että saa nähdä miten tällä hetkellä. Pistähän ihmeessä kommentti, että mitkä on omat niinku kokemukset kyseisestä aiheesta. Että onko se kala heti, varsinkin jos taimenista puhuttaa, niin siellä kuvassa virrassa on vai pysytteleekö se vähän aikaa tässä miedossa virrassa istuksen jälkeen. Käsittääkseni tässä kuitenkin pitäisi olla istutettu kalaa tällekin kesää jo laitettu. Mutta katsellaan. Ollaan tässä melkoilla kosken loppuosuudella. Tässä on jo ennen kuin semmoinen 50 metriä tuohon järvi alaspäin. Kokeillaan tästä heittää vähän reilummin, niin tässä on hyvän näköinen kohta. Isoja kiviä ja tuollaisia hyvän näköisiä poteroita, niin jos olet, että kalojakin tuossa löytyy. Laittapa heittelemään ja katsotaan, alkaa se kalaa syömään. Jos ei tällä
laskulla mittauskuulissa joudutaan vaihtamaan vaikka erilaista laappua tai ainakin erilaista väriä. Hei, nyt on kalaa kiinni. Nyt on taimen kiinni. Saa minä tämän itse tämän kalan. Ja siinä vaan kiinni. Vähän sannetta, kyllä me jotain. Totta, ei oo mitenkään ison näköinen kyllä vaan. Mihin sä oot? No vaan. Hyvä. Totta. No niin, älähän mit. Se on taimen kyyvis. Kala on saatu haavista pois ja viralliset mittaukset on saatu tehtyä. Mitta näytti 58,5 senttiä, että kyseiselle yksilölle. Rasvaevää leikattu kaveri on, niin se on sallittu ottaa matkaa. Ja tosiaan lupa kattaa yhden taimenen, niin joudutaan keräämään kimpsti kampsti ja lähettää pikkuhiljaa autolle päin. Tämä kala tosiaan otti tuohon ambulanssin värissä kostovaappuun, mikä aikaisemminkin toiminut tosi hyvästi. Tuopi hyvin tuolla kovassakin virrassa ja saadaan kaluttua syventyä monttia. Mutta eipä siinä tällä kertaa tämä enempää, niin suolistetaan kalaa ja lähdetään pikkuhiljaa autolle päin hyksellä. Ei muuta kuin ensi kertaa.